se oli ihan silleen, että miksi mä oon nähnyt sua niinku Tinderissä. Oh my god. Joo, ja... Sitten mitä haluaa syödä? Siellä oli sipsiä, sitten oli jotain tämmöisiä voikkareita tietenkin siellä. Mä oikeasti aloin itkeä, mä oon ollut niin suomalainen. Aika. Hei, tervetuloa seuraamaan meidän sarjaa Lost and Found. Ei kun Out the Window. Ei kun Here and There. Ei kun Off the Rail. Ei kun Mind the Gap. Ei kun Gone with the Wind. Ei kun Just Keep Swimming. Ei kun Down the Drain. Ei kun Spill the Tea. There we go. Jossa me kerrotaan meidän vaihtokokemuksista, hyvistä ja huonoista kaikista siltä väliltä, mahdollisimman rehellisesti ja filtteröimättömästi. Mun nimi on Nenna. Hei, olen Viivi. Ja hei, tää on jakso numero 9, reissujakso, baby! Kerrotaan, että miten me reissattiin siellä vaihdon aikana. Oli kyllä kaikennäköisiä tarinoita. Oli. Ihan ehdottomasti. Sitä löytyy taas. Luonnollisesti, kun me oltiin kuitenkin Iso-Britanniassa, eikä pelkästään Englannissa, niin mehän matkattiin siellä ympäriinsä. Kyllä, enemmän ja vähemmän. Joo. Mikä oli eka paikka, missä sä kävit? Mä luulen, että mä tein koulun kanssa semmoisen, kun mä oon jossain aikaisemmassa jaksossa puhunut jo, tämmöisen siis päiväreissun Yorkiin. Aha, totta. York. Mä kävin Lontoossa, Manchesterissa ja Yorkissa semmoisen koulun niin kuin päiväreissun tekemässä. Ja ei siellä oikeastaan, siis nämä päiväreissut, mitä mä tein niin kuin koulun kanssa, niin oli just silleen, että me lähdettiin joskus, tai keräännyttiin 6.30 tyyliin johonkin mun yliopiston niin kuin parkkipaikalle, ja siellä oli iso bussi odottamassa meitä, ja sitten me hypättiin sinne ja muutama tunti bussilla matkattiin sitten aina sinne kohteeseen, ja ne oli aika halpoja. Ne oli mun mielestä joku yli 21 puntaa koko se päivän reissu, että menomatka, tulomatka. Sitten siinä oli tietysti kaikkia taukoja, kun reissu kesti ehkä 4 tuntia sillä bussilla suuntaansa. Aika hyvä hinta. Joo, että jos miettii, että junalla olisi mennyt, niin se olisi ollut niin kuin tuplasti kalliimpi. Joo, ja olisi voinut niin kuin kuitenkin joutua jännittää sitten vaihtoja ja kaikkea. Joo, just kaikkea, että onnistuuko vai eikö onnistu. Ja ne oli mulle ehkä semmoset. Tai siis Jorkki oli niinku, ei siitä oikein mitään jäänyt. Sillain. Munhan kanssa siis oli tarkoitus mennä Yorkiin, se olisi ollut mun niin kuin ensimmäinen matka tavallaan, mitä mä tein Lincolnista poispäin. Joo. Tyyliin 7 kämppäkaveria lähti kanssa sinne ja sitten ne oli silleen, että haluaisi tulla mukaan. Mä olin silleen, että ok, voisi tulla. Sitten mä ostin jo ne junaliput. Joo, koska ne meni junalla. Joo, koska siellä oli, mä muistan kun me oltiin siellä bussissa, ja sit osa tuli niinku junalla. Teidän kämpästä oli muutamia, ketkä oli siellä bussissa. Joo. Ihan tyyli joku 1-2 tai jotain tämmöstä. Ja sit ne oli ihan silleen, että joo, että noi meidän niinku kämppäkaverit meni sillä junalla. Ja sit me oltiin kaikki bussilaiset oli vähän silleen, että no onks toi nyt niin järkevää, että saa niinku tunnin nukkua pidempään ja sit niinku maksaa ihan sikana. Ja se me oltiin ihan, kyllä tää bussi on nyt parempi. En tiedä, oliko loppuun. Siis mä silloin perjantai, mä en muista minkä takia, mutta mä olin niinku jotenkin ihan siis sikaväsynyt. Olisiko se ollut just sit semmoinen päivä, kun mä olin just saattanut mun kumppani junalle tai jotain. Mä olin vaan ihan silleen niinku... Rikki. Joo. Niin sitten mä olin vaan silleen, että en mä oon menossa. Tai silleen, kun se oli 15 €, minkä mä loppujen lopuksi ehkä menetin siinä, kun mä en käyttänyt niitä junalippuja. Mutta sitten mä ajattelin, että se lepääminen oli kyllä niinku tärkeämpi sit siinä kohtaa. Ja se oli siis ihan hyvä, että mä lepäsin, koska mä siis nukuin tyyliin 12 tai 1 asti. Niin. Ja siis lähtö oli 6.30. Juu, tai meillä oli juna, olisiko ollut 8:30 tai jotain. Aivan. Ja siis siinähän kesti joku alle tunti mennä sillä junalla. Ai sen takia ne otti sen junalipun, koska me istuttiin siis 4 tuntia siellä dösässä. Joo, that explains. Joo. Sitten eka reissu, minkä mä oikeastaan kunnolla tein, oli sitten... Jorkki ei olisi ollut eka reissu, vaan siis mä kävin hakemassa mun kumppanin Lontoosta. Mä kävin aina, kun se tuli sinne, mä kävin hakemaan sen sieltä lentokentältä. Joo. Kaikkien kylttien kanssa ja kaikkea. Ja mitä kylttejä sulla oli? Siis mulle vaan silleen, tietsä, niinku semmonen, missä luki tyyliin semmosia niinku tervetulokylttejä. You know? Ja sitten eka kerran, kun mä olin niinku sitä vastassa, mä katsoin just sieltä tuli niinku kaikki muut ennen sitä. Ja sitten kaikki oli, tietsä, semmosia niinku reunion-haleja ja kaikki jotain, että se kyyneliin virtaisi. Mä olin vaan silleen, oh my god, that's so cute. Ja sitten mä olin vaan itsekin siis silleen... Itket jo valmiiksi. Joo, älä. Ennen kuin nähnyt toista. Joo, sikaliikuttavaa. Ja sitten oli se kyllä ihana sitten just mennä vastaan, mutta se eka kerta niin mä olin ottanut siis, se oli Radisson Blu hotellin niin sit lentokentän vierestä. Ja se oli siis ihan sairaan hieno. Ja sit se oli vaan kunnon, tietysti semmoinen niin kuin bougie. Siellä oli myöskin koko lattiamatto, ikävä kyllä. Because why wouldn't there be?
Sä kävit siis Manchesterissa myös. Mä kävin myös Manchesterissa, joo. Mä oon just semmonen, että mä haluaisin nähdä niinku kaiken yhdessä päivässä. Ja mua ei haittaa, jos lähdetään niinku 6.30 todellakin johonkin minibussiin istumaan tai kokonaiseen bussiin istumaan niin kuin 4 tuntia, että lähdetään eri kaupunkiin. Musta on vaan niin hauskaa, semmoista seikkailua, että milloin ikinä tommoista tapahtuu, ei ikinä. Mutta mä luulen, siis se Jorkin reissu, joo, se meni ihan niin kuin fine. Ja siellä jo niin kuin, tai huomattiin silleen, että me ei ehkä oltukaan ihan niin match, mitä luultiin. Sitten Manchesterissa, kun me oltiin, niin siellä me tehtiin hetkeksi aikaa silleen, että hän lähti omille juttuilleen ja mä menin niin kuin johonkin museoon tai johonkin kattoon. Ja mä kävin vähän jotain shoppailujakin tekemässä siinä. Joo. Et kun hän oli siis arkkitehtiopiskelija, niin hän halusi katsoa rakennuksia. Luonnollisesti. Luonnollisesti. Niin hän meni sitten katsomaan siellä rakennuksia, kun mä sitten kiersin museota ja shoppailin ja näin. Joo. Tuo oli kyllä hyvä, että pystytte tekemään noin, koska mä just mietin kanssa silleen, että olisi ollut aika jotenkin ikävää, että sitten aina toisen pitäisi joustaa niin kuin sen toisen mukaan. Joo. Mä oon ihan museofriikki. Niin kuin honestly. Mikä vaan museo mennään. Toikin silleen, että kun just silleen matkustustyylejä on niin paljon erilaisia, niin silleen, mistä sä voit tietää tavallaan etukäteen, varsinkin jos ei jutellut vaikka siitä. Joo, ja sitten kun hänkin oli niinku tosi silleen, että joo, että kaikki käy ja hän on tosi niinku näin, mutta sitten ei ehkä käynyt. Mä kysyin, että hei, että mitä tehdään, ja sit sä oot silleen, että en mä tiedä, että ihan sama. Mutta kyllähän sulla nyt joku mielipide on. Niin, varmasti. Niin, joo. Ja silleen ihan fine, kyllä mäkin oon jossain tilanteessa silleen, että oikeesti ihan sama mitä tehdään, että kaikki käy. Niin. Mutta sitten jos se ei kumminkaan käy. Be honest about it. Be honest about it. Jotkut elämykset, mitä siellä niin kuin matkan varrella sit koki, niin ne ei oikeasti ollut hirveän hintavia, jos miettii. Tai silleen, että esimerkiksi, muistaakseni kun me oltiin yhdessä Skotlannissa, niin mä mietin sitä yhtä liukumäkeä, että pitäis mä maksaa 4 puntaa, että pääsen liukumäkeen. Joo. Ja sit mä olin silleen, että ei, mutta sit mä mietin, että oikeasti 4 puntaa, come on, ei, niin kuin, en mä mene tommoseen liukumäkeen Suomessa silleen. Että oikeasti raha kyllä tulee sit takas, mutta sitten kokemukset ei varsinkaan se hetki, missä sä oot miettimässä, meneekö siihen kokemukseen vai et, niin ei tule takas. Mutta niinku tuosta tavallaan yksin matkustamisesta, semmoisesta yksin menemisestä tuli mieleen, että mä kans niinku suurimmaksi osaksi matkustin joko yksin tai sitten kumppanin kanssa. Liverpoolin reissu oli yksi mun parhaimpia kohokohtia siltä niinku vaihtoajalta. Sen takia, koska mä tein sen niinku itse ja sitten, että mä olin menossa semmoiseen tapahtumaan, mikä mua kiinnosti sikana. Just nämä telinevoimistelun MM-telinefinaalit. Se oli oikeasti siisti tapahtuma. Mä otin just semmoisen hotellihuoneen, missä ei ollut koko lattiamattoa. Mä olin siis myöskin ostanut semmoisen Amazonista semmoisen hälyttimen, minkä voi ottaa oven alle. Olit joo, mä muistan sen. Kyllä. Sitten kuului ihan sikakova ääni, jos se laukesi. HC. Mutta mä en siis matkustanut mihinkään ilman sitä. Ihan vaan sen takia, koska mä just mietin, että mä matkustan yksin. Ja mä en ole kuitenkaan maan kansalainen. Niin, että jos joku seuraa nuorta naista niin kuin hotelliin, niin mä olin vaan, että okei, että mä nyt pidän sen siinä either way. Mulla oli myös kaikennäköisiä virityksiä, siinä jotain silitysrautaa ja kaikkea. Siis missä, miten? Niinku ove vasten silleen, että siinä niinku kahvan alapuolella. Silitysrauta, miten sä sen saat siihen? Siis silleen niinku silleen näin. Ja sit mulla oli siellä kanssa jotain, siis mulla oli ihan silityslauta. Rauta. Silityslauta. Okei. Tiedätkö, mä ihan, että mihin sä oot virittänyt niinku raudan jotenkin siihen, että tää tippuu sun päähän, jos sä avaat tän oven tai jotain. Niin totta, semmoinen niinku yksin kotona meininki. Ei. Se Liverpoolin reissu oli kyllä tosi ihana oikeasti, just kun silleen oli niinku aikaa itekseen käydä katsoa, mitä oikein halusi. Sitten just se tapahtumakin, kun meni itekseen, mutta kyllä mä just välillä vähän silleen mietitti, kun mä liikuin yksin. Näkee tietenkin pitkistä hiuksista, että on silleen nainen ja nuori nainen. Se niinku mietitti. Kyllä muistan kanssa, että kun mä kerroin äitille, että mä oon menossa Liverpooliin yksin, se oli ihan silleen, että sä et todellakaan mene sinne yksin. Ja mitä sä nyt sinne meet? Ja että sä et niinku, jaat meille sitten sijaintia koko ajan. Mä muistan mitä kaikkea, se oli ihan stresseissä niinku mun puolesta. Ja sit mä olin vaan silleen, että I have done this before, niin kuin, että mä oon täällä maassa yksin. Niin. Ei tää pikku reissu nyt mitään oo. Ei haloo, joo. Niin kuin ihan oikeesti. Jos ei ole semmoista niinku kaveria, kenen kanssa voi mennä tai kenen kanssa matchaa just, niin ei sen, you can just go alone. Joo. Ja siis kyllä mä tykkään, musta on ihana mennä niinku, mä oon paljon yksin, mä rakastan olla yksin, niin mä oon reissannut yksin, oikeesti niinku lähtenyt
lentokoneella yksin reissuun, niin tullut sieltä yksin takaisin niin kuin näin. Et musta se on jotenkin tosi ihanaa ja se on mulle tosi fine. Ja mä tykkään, koska edelleen olen museofriikki, niin mä ymmärrän, että jos ei joku muu jaksa seisoo yhden taulun edes 10 minuuttia ja vaan tuijottaa sitä ja niinku uppoutua sinne. Musta se on paljon, mulla on niinku itselläkin paljon rennompi fiilis, kun mä oon yksin just jossain museossa katsomassa niitä. Niin constantly mietit, että mitä se toinen on mieltä niistä teoksista ja siitä ylipäänsä, että ootte kauan siellä. Tai sitten toisaalta mulla on kyllä kans hyvä silleen, että mun 2 parasta kaveria, niin tää on just toinen, ketä on Koreassa ja sitten mun serkku on toinen, niin heidän kanssa kun me lähdetään kolmistaan museoon, me ollaan siis heidän kanssa reissattu jonkin verran. Kun mä haluan sitten mennä johonkin museoon, niin he on siis silleen kaksista ja kulkee vähän jossain. Niin kuin silleen, että me ollaan vaikka samassa huoneessa, mutta he kulkee niinku ihan omaa tahtiin, ne on niinku 3 sekuntia, 3 sekuntia, 3 sekuntia ja näin. Ja he nauraa siellä ja tiiätkö, siis heillä on hauskaa niistä tauluista. Ja sit mä oon siellä jossain. Okei. Sitten mä liikun eteenpäin, sit mä luen kaikki juttuja. Sit mä tää meinaa tätä ja tää on niinku Joo. Joskus saattaa olla jopa silleen, että he on niinku 2 huonetta niinku edessäpäin. Ja sit vasta ne tulee kattoo, että missä se Viivi nyt oikein on. Täällä mä oon edelleen. Toki me käytiin myös siellä Suomessa. Ja se on jotenkin, musta on niin hauska silleen, kun et sä niinku tee reissua Suomeen tai silleen, se tuntuikin mulle tosi hassulta konseptilta, että me asutaan jossain muualla ja sitten reissataan kotiin. Tai siis silleen... Mulle ehkä ei tuntunut niin oudolta, koska mä oon siis käynyt Vääksyssä lukion. Ja mä olen siis helsinkiläinen ihan. Niin se, että mä tulin niinku viikonlopuksi aina silloin tällöin kotiin. Joo. Ja saattoi olla vaikka helposti 2 kuukautta, että mä en käynyt kotona. Että oli just jotain viikonloppubileitä tai jotain, että mä en tullut kotiin. Että mä olin jotenkin tottunut vähän ehkä siihen, että ei niinku käy sillä lailla koko ajan. Toki sekin, että sä oot asunut yksin ja näin, että sähän et ole niin... Mutta oot sä nyt kotona? Jep. Joo, ja siis kyllä mäkin oli mullakin siellä Vääksyssä kotihaloo, mutta siis tiiätkö, you get the point. Joo, mutta siis kyllä mäkin on niinku, mä opiskelin siis sisäoppilaitoksessa Kisakalliossa, niin siellä oltiin niinku 5 päivää viikosta ja sä menet viikonlopuksi kotiin. Et sinänsä tuttu konsepti siinä mielessä, mutta sitten just se, että sä reissaat sun oman kotimaahan niinku reissulle ja sitten sä tuut sieltä jonnekin takaisin. Ja se oli jotenkin, että mulla on niinku pieni matkalaukku, jos mä vien sen takaisin. Tai silleen, että Joo, ja onhan se ihan eri asia lähteä jollain lentokoneella, niin kuin, kun PR hyppää johonkin, en mä tiedä, lähijuna R, ja sit sä oot niinku istut siellä. Joo, mutta se oli kyllä ehdottomasti myös yksi niinku kohokohti. Ja tuosta Suomi-reissusta me ollaan puhuttu aikaisemmin, että sitä mä ehkä tässä tarkemmin nyt lähde käymään läpi. Mutta mä haluaisin puhua Skotlannista. Scotland, baby. Here we go. All right. Let's talk Scottish then. Koska sehän oli melkoinen seikkailu. Se oli oikeasti niin kuin loma. Koska me oltiin, miten me oltiin 5 päivää? Joo, me oltiin 5 päivää. Joo. Et siinä on jo niinku... Siinä on hyvä aika ja hyvä otanta kanssa siitä niinku maasta. Joo. Mutta siis tämähän ei ollut niinku mitenkään ihan niinku walk in the park. Ei ollut ehkä ihan walk in the park, mutta oli kyllä kivaa. Joo, siis todellakin. Ja sittenhän me oltiin miettiä sitä, oliko se joskus tyyliin marraskuun alussa tai jotain tällaista. Sunkaan siellä torstain tunnilla katseltiin siinä kaikkia kohteita ennen sitä. Me oltiin siis uusi vuosi Skotlannissa. Kyllä. Me ja Nennan kumppani. Ja mä tavasin hänet, tämän Nennan kumppanin silloin ensi kertaa siellä. Ja me oltiin vaan, joo, lähdetään 5 päiväksi asua johonkin samaan. Ja kiva okei, moi, mikä sun nimi oli? Mutta tuossa ei ollut ikinä mitään ongelmaa, että tietysti olivat tehdä saman tien vaan silleen, no niin, we are friends. Joo. Me oltiin ihan paitaa per silleen, ei mitään hätää. Ja sitten kumminkin, kun oltiin niinku puhuttu FaceTimeissa ja niinku näin, kun suunniteltu just ja tommoista, mutta... Joo. Kyllä se oli hauskaa. Oli se hauskaa. Me oltiin varattu just se, kun silloin jouluna oli tietenkin taas lakkoja, niin me oltiin varattu lakon jälkeiselle päivälle näitä junia. Oh my god. Ja myöskin sitten sen jälkeen, kun me tultiin sieltä, niin sen jälkeen alkoi taas lakko. Et siinä oli vaan tää tämmönen 6 päivän slotti, että milloin sä voit matkustaa ilman lakkoja. Joo. Mut sehän ei mennyt niin smoothisti, koska siis lakot vaikutti edelleen jollain tapaa siihen henkilöstön määrään. Ja meillähän kävi sitten sillä tavalla, kun me oltiin lähdössä sinne Glasgowhun mentiin siis, niin meillä oli siis 3 junaa. Ensimmäinen juna meni tohon... En mä muista niitä kaupunkeja. Eka juna oli aika lyhyt, joku 45 minuuttia. Joo. Sitten sieltä olisi lähtenyt tämä jatkojuna, mikä on kaikista pisin, ja se olisi mennyt Edinburghiin 3 tuntia. Joo. Mentiin sitten odottaa sinne, ja sitten tuli yhtäkkiä ilmoitus, että tätä junaa ei siis tule. Joo, me oltiin siis siellä jossain asemalla. Joo, ja sitten siellä oli tosiaan siis varmaan joku niinku useampi 100 ihmistä oli ostanut siihen junaan lipun, ja sitten tunnin päästä tuli seuraava. Se oli myös loppuun myyty, ja siellä oli siis 2 junan verran porukkaa siinä yhdessä junassa, ihan oikeasti. Joo. Ja sitten me vielä
odotettiinko me sillä asemalla joku 20 minuuttia, kun joku työntekijä ei ollut vaan niinku tullut töihin. Että sittenhän niinku odotettiin sitä työntekijää. Joo, sitten me vaan seistiin kaikki siellä junassa. Ja sitten me oltiin välillä, niinku yritettiin tälleen katsoa, että kuka saa paikan, että onko jossain paikkoja. Mutta sitten se oli myös semmoista, että ei se oikein pystynyt kävelemään, koska kaikkien tavarat oli vaan niinku keskellä kaikkea. Ja kun kaikki oli menossa tyyli just sinne Edinburghiin, koska kaikilla oli niin hervottoman kokoiset laukut ja niinku useampi laukku. Niin me sitten päädyttiin jäämään semmoiseen niinku oviaukkoon, missä oli sitten vessa siinä vieressä. Mehän toimittiin vessapoliiseina siinä ihan vaan sen takia, että siinä oli siis niin kova jono ja me oltiin ainoat, jotka seisoi siinä niinku silleen, just sen vessan vieressä. Niin me oltiin silleen, nyt se on vapaa, seuraava. Joo, me oltiin ihan... You can go, okay, let him in. Joo, ja mehän käytiin onneksi eka ennen kuin tuli kaikki jonot. Me kerättiin mennä varmaan yksi pysäkki ja sitten siihen tuli semmoinen taas känniäijä. Känniäijä. Ihan mä oikeesti. Puoleeni, mä tiedän. Joo, selkeästi. Joo. Siis se tuli niinku, se oli ihan sikarasistinen. Se oli muuten tosi Se oli wildly racist oikeesti. Se oli tosi. Wild racist. Joo. Siis sehän heitti koko ajan. Se kysyi niinku just täältä mun kumppanilta, hän on siis puoliksi El Salvadorilainen, niin kysyi, että oot sä Espanjasta tai Italiasta kotoisin ja kaikkea. Niin kun, tiedät, se alkoi siis vaan päättelee, että mistä hän on kotoisin. Ja sitten niin just jotain me puhuttiin siinä Suomeen. Sunkaahan se yritti ihan sikan kaikkea. Eikö se kosketellutkin sua? Kai se koskikin vähän jotain, mutta siis joo, mä oon aspa, niin en mä pysty olemaan silleen... ei osaa olla silleen, että please fuck off. Joo, ei. Politely ja fuck off. Ja myöskin tommonen känniäjä, niin sä et tiedä, että miten tiedät sä, että jos mä sanon silleen, että painu vittu siitä, miten se reagoi. Niin, koska tiedätkö vaikka jos sillä on joku vaikka mora siellä tai jotain, tai rikkoo sen, niin kuin sen vodkapullonsa tälleen ja sit niinku... Ehkä mikä tuli mieleen. Lekalla pää. Ota siitä. Pesäpallomailla. Wow. Toiko ruoskan ääni? Just tosi, mä olin sanonut raippa, mutta siis... Mut joo, tää känniäijä, ja siis se kittas, sillä oli tyhjiä viinapulloja ja se niistä niinku yritti saada vielä viimeisiäkin pisaroita. Ja niin. Sitten se oli vähän, siinä oli muutamat ihmiset niinku meidän kanssa siinä oviaukossa. Ja sitten kaikki, niinku, tiedätkö, me oltiin vaan, tiedätkö, silleen, tuettiin toinen toisiamme katseiden välillä. Me oltiin silleen, että kunnon, tiedätkö, eye contact kaikkien kanssa. Joo, mä muistan. Ja sitten me yritettiin saada siihen jotain henkilökuntaa kanssa niin kuin sille jossain kohtaa sanoa, tai niin kuin yritettiin sanoa niille, että hei, voitte sitä niin kuin poistaa tuon henkilö tuosta junasta, koska se oli tosiaan, se alkoi sitten kanssa huojua siinä, ja sittenhän se avasi just lisää niitä pulloja. Joo, ja ne pärskyi siellä ihmisten päälle. Joo, kun se niinku vähän siellä niinku vähän hulahti sitä. Joo. Ja muahan siis pelotti sen takia just olla siellä, koska mulla on siis tosi paha niinku vehnä- ja ohra-allergia ja sittenhän niinku kalja on niinku ohramallasta. Että jos se roiskuu mun päälle ja mä saan allergisen reaktion, niin sitten taas jälleen kerran mihin mä pääsen apuun. Tuommoisessa jossain ihme junassa keskellä ei mitään. Joo, siis todellakin. Niin sittenhän mä muistan, kun mä laitoin sen mun sadetakin päälle, menin siis istuun lattialle ja silleen, että se mun sadetakki on niinku silleen, että peittää mut niinku kokonaan. Joo, ja minä ja sun kumppani seistiin siinä edessä ja sitten meillä oli vähän jotain, ei meillä ollut matkalaukkua siinä, koska ne oli jossain sitten vähän jossain. Mutta joku laukku siinä taisi olla silleen, että niinku, te yrititte suojella mua ja sitten just tyyliin sä vai sitten mun kumppani sanoi just silleen, että et nyt mulle roisku tai jotain tällaista. Että niinku ihan oikeasti. Ja sittenhän kun tuli se yksi pysäkki, niin sitten me niinku siitä päätettiin, että vaihdetaan nyt vaan sitä vaunua sieltä niinku ulkokautta. Sisäkautta oli mahdollista. Kaikki. Sitten se oli niin hyvä, kun me oltiin kunnon strategiat, että me oltiin, että ok, saatat ton laukun, ok. Sitten lähdetään juoksemaan, sitten me juostaan siellä jollain random asemalla taas. Äkkiä tähän näistä kaikki katsoo, tuliko se meidän perässä. Joo. Me oltiin ihan varma, että se lähti meidän se perään. Niin siis koska mistä sä tiedät tommosen niinku ihmisen aikeita oikeasti? Niin sittenhän me siellä just sanottiin, että hei, että tuolla on tommonen, niinku, että voitteko te käydä niinku poistaa sen, koska sehän oli siis, alkoi ahistella sit niinku kaikkia siinä. Joo. Siinä on mun mielestä joku nuorempi mimmi kanssa, ketä se ahisteli sit siinä, kun se ei osannut sanoa mitään. Joo. Se on niin vanhoja mummojakin, hei, haloo. Joo. Mä en muista, poistiks ne sit sen tyypin sillä pysäkillä. Mä en sit tiedä, koska me sit oltiin siellä omassa paikassa. Mehän taidettiin saada istumapaikat, että me päästiin vihdoin syömään meidän lounaat, mitkä me oltiin otettu mukaan. Meinaatko, että kävi noin hyvä tuuri? Joo, koska mä muistan, että mä olin tehnyt salaatin ja se oli ollut 3 tuntia mun laukussa niin kuin odottamassa, että mä pääsen syömään sitä. Ettei se ollut sit se seuraava juna? Ei, kun me päästiin sen lopussa, koska sittenhän se seuraava juna. Tähän ei loppunut siis tähän, koska me päästiin siis sinne Edinburghiin sit vihdoin. Se oli mun mielestä joku 1,5 tuntia myöhässä ja meillähän oli siis tosi lyhyt vaihtoaika. Me ei oltaisi niinku keretty siihen junaan, mikä me originali oltiin niinku ostettu. Joo.
Tai se oltiin ostettu se lippu siihen. Koska sitten kun me päästiin sinne Edinburghiin, niin sitten me mentiin venaamaan sitä niin jatkojunaa. Että niin me päästään jollain sitten seuraavalla junalla, kun niillä on se käytäntö, että jos perutaan, niin sitten sä voit mennä seuraavaan mahdolliseen junaan ilman mitään lisämaksua. Joo, oltiin siis Glasgowhin menossa. Kyllä, Glasgowhin oltiin menossa, eli noin tunnin junamatka Edinburghista. No sitten me mentiin sinne venailemaan sitä, että katsottiin, että okei, toi juna on varmaan mihin me kerätään. Sitten yhtäkkiä tuli cancelled, niin kuin joka ikisen junaan sinne niin kuin Jep. Joo. Ja sitten you ain't going nowhere. Sitten kaikki oli vähän silleen, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu. Ja sitten me odotettiin varmaan siis melkein tunti jotain lisätietoa siitä tilanteesta. Ja siellä oli siis selvinnyt, että siellä niinku radalla oli joku onnettomuus tai joku rata. Siis jotain käynyt siellä, että ei pystynyt niinku junat menemään sen seuraavaan asemaan. Joo, ei tullut eikä mennyt junia, koska siellä oli joku käynyt, joku hässäkkä. Joo, sitten ollut joku peurakolari tai joku tämmöinen? Joku tämmöinen siis, että siellä oli jotain, mitä ne nyt sitten niinku selvitti siinä. Joo. Ja että niinku odotusaika oli, että kun me oltiin siis 3 tai 2:45 siellä, niin odotusaika olisi se, että 6 jälkeen kulkee sitten juna. Me oltiin tässä vaiheessa siis ajateltu, että me ollaan 6 siellä niinku kämpillä, käydään niinku tekee ruokaostokset ja 8 ollaan tyyliin niinku iltahommissa. Joo. No ei vittussa. ei. Eli siis todellakaan. Niinku mennyt kuin römsös. Ei. Ja sitten me ajattelin, että okei, mutta käydään sitten vaikka kahvilla tässä välissä ja näin, koska se alkoi olla kyllä tosi kova nälkä kanssa. Ja eikä ole todellakaan varauduttu siihen, että me joudutaan 3 tuntia venaa niin kuin seuraavaan junaan ihan oikeasti. Joo. Ja sitten se oli kiva se kahvila, missä me käytiin. Joo, mutta siis sehän meni kiinni sitten äkkiä. Joo, siis se meni yli 5 kaikki kiinni. Sitten me 5 mentiin sitten sinne niin kuin juna-asemalle ja sitten me pelattiin siellä vähän what do you memeä ja siellä lattialla. Joo, niin, laitettiin matkalaukun päälle ne kaikki kortit ja pelattiin. Siis mulla on Kärpäsen muisti ihan oikeasti. Hyvä, että sä oot tässä niinku silleen, että Hiivi, olet ollut. Joo. Olet ollut tässä mukana. Joo, kyllä, niin olet muistan. Ollut pelaamassa korttia. Siitä on myös videomateriaalia. Nyt muistan. Joo. Pelattiin sitä siinä hyvä aika. Ja sitten vähän ennen 6 niin porukka alkoi valua sinne. Ja kun siellä oli siis 2 sisäänkäyntiä tavallaan, että mistä pääsee junille. Että oli niinku täällä, sitten oli semmoinen pieni kulma ja sitten sen kulman takana oli toinen sisäänkäynti. Joo. Niin mehän vähän niinku siinä uhkapelattiin. Me niinku sprintattiin hikivalleen jälleen kerran. Joo. Tälle reissulla on kauheasti hikkoiltu koko tämä englantireissu. Mä oon ollut hies koko ajan. Oikeesti. Siis me sprintattiin ja me eikö me juostu ihan viimeiselle ovelle tyyliin? Joo, siis kun siinä oli se... jengihän meni sit lähimmin. Joo, kun siis tilannehan oli siis se, että täällä niin kun, missä me oltiin alun perin odotettu niitä, niin siellä oli useampi raide, tämä laituri. Ja siellä luki kaikki nämä isoimmalla nämä, että mihin on menossa ne junat. Joo. Ja sitten oli tämä toinen, missä oli vähemmän laitureita. Ja mehän niin kun siis uhkapelattiin sille, että me mennään sille, missä on vähemmän, koska me ajateltiin, että siellä oli niitä junia. Että varmaan... Että jos se tulee sinne, niin me päästään ekana sisään, mutta jos tulee tonne, niin sitten vaan me joudutaan varmaan venää vähän pidempään. Ja sittenhän just nimenomaan kävi silleen, että se juna lähti sit siltä puolelta, missä me oltiin. Me just nimenomaan sprintattiin oikeasti sinne ja just kauas. Ja sitten me oltiin ekoisiin vaunussa ja saatiin vielä semmoinen pöytäpaikka. Ja kunnon juhlat. Sitten meni ehkä niinku joku 30 sekuntia siellä vaan tulvi ihmisiä sinne sisään. Mutta siis se juna, mikä siellä oli, mikä sitten oli se, mihin me päästiin, niin siis ihmiset oli odottanut siellä junassa sen 3 tuntia. Muistatko? Muistan. Koska niitä ei päästetty sisään sinne juna-asemalle. Joo. Oh my god, imagine that. Niinku 3 tuntia junas, et saa poistua sieltä. Sekin, että me istuttiin siellä asemalla, niin se tuntui niinku ikuisuudelta. Se, että me saatiin kumminkin käydä vähän Edinburghissa siinä pääkatuun. Me ostettiin sieltä jotain magneetteja. Joo, turistimagneetit. We love Scotland. Mutta siis sitten kun me vihdoin päästiin sinne, niin kellohan tyyli jotain 9:30. Ja sitten me lähdettiin vasta niinku isoon Tescoon. Se oli siis ihan hervottoman kokoinen. Se oli tosi iso. Eikö se ollut 2 kerroksessa? Joo, 2 kerroksessa. Ihan järkyttävän kokoinen. Sitten me etittiin sieltä kaikki meidän tarvittavat ainekset. Ja niin tehtiin sitten vielä niinku safkat ja mentiin tyyli saman tien nukkuun. Ja sittenhän, oliko seuraava päivä sitten semmoinen, että me vautettiin lungisti siellä kämpillä? Olisiko ollut vai käytiinkö me vähän sitten kattoo siellä keskustassa sitä matolla menemistä ja vähän valoja ja mitä kaikkea siellä oli? Joo. Mun mielestä me mentiin. Me ei mun mielestä heti otettu lungisti silloin. Joo, ja se taisi olla sitten, me käytiin siinä museossa kanssa. Joo, niin oli. Se Kelvin Grove-museo. Joo. Mistä sä muistat Kelvin Grove-museon? Mä muistan, että mä sanoin sen väärin yhdellä TikTok-videolla, niin sen takia muistan. Mä sanoin Kelvin Grave. Kelvin Grave? Kelvin Grave. R.I.P. Kelvin. Joo. Mutta me käytiin siellä museossa ja sitten just käytiin siellä karnevaaleja tai mikä se nyt olikaan semmoinen vähän niin kuin joulumarkkina taisi olla. Joo. Siellä oli just tää liukumäki-keissi. Joo, mihin sä pääsit? Joo, ja sitten oh my god, muistan siis siellä Liukumäen yläpäässä oli ihminen, joka päästi sitten niinku liukumaan sieltä. Joo. Niin se oli siis Espanjasta kotoisin.
joku tämmönen äijä. Sitten totta. mä en muista, mitäköhän mä sit sanoin vai se sanoi jotain, mutta sitten mä niinku päädyin sanoa, että mä osaan vähän espanjaa. Sitten se, tiedät, se alkoi juttelemaan, mä olin vaan... Como está? Hablo un poco español. Joo. Sitten se vaan, että se oli ihan innostunut siitä kaikkea. Mä olin vaan... Sitten mä vaan lähdin liukuun. Ota tosta mattoja meidän. Joo. Ihana. Joo. Ja sitten oli just tää reissupäivä. Joo. Koska sä menit sen reissuun, me jäätiin sitten nukkumaan. Joo. Mä lähdin, ehkä olisiko ollut 6.30 myös. Mun piti olla siis, musta se oli 6.30. Joo. Tuolla siellä ihan niinku Glasgown keskustassa. Sitten mä lähdin siis tämmöiseen minibussiin istumaan. Siellä oli alle 10 henkeä. Siis ei varmaan edes niinku, ehkä 7 tyyppiä. Siinä oli 3 vai 4 mimmin niinku tämmönen seurue. Ne oli jenkkejä, joo. Okay. Koska kun mä menen niinku sinne dösään, niin mä näen, että okei, tuolla makaa siis joku siellä ihan takapenkillä. Ja mä olin, että no, että se on joku, tietsä, henkilökunta, että se ottaa siellä vähän lungia tai jotain. Ei siinä mitään, sit lähdetään ja tää kuskihan ne on aina kauhean iloisia ja tämmösiä. Ne selostaa aina siinä matkan varrella ja niinku näin. Ja sit ne aina kysyy, että no hei, että mistä sä oot kotoisin ja ketä täällä on ja vähän on niinku... Joo. Tekee semmoista ryhmähenkeä siinä. Sitten kun tämä minibussi pysähtyy aina välillä niin kuin johonkin kohtiin, vaikka 10 minuutiksi, että hei, ottakaa tässä valokuvat ja jne. Niin sitten eka semmonen kun tulee, niin se äijä, ketä makaa siellä takana, niin ei niinku don't mind him, se vaan nukkuu siellä. Tää kuski puhuu siitä ihan niinku nimellä. Että joo, että tää heppu niinku, että se vähän lepää tuolta jotain, en mä tiedä mitä. Käydään siinä ensimmäinen pitstoppi, sit lähdetään seuraavaan. Tyyli toinenkin pysähdys on jo, ja se edelleen vaan vetelee hirsiä siellä. Seuraavassa sitten, niin se niinku havahtuu, ja silloin oli kunnon semmonen HC-järkkäri, ja mä ajattelin tietysti, että et ok, että se on niinku henkilökuntaa. Että se on ottamassa täältä reissulta niinku jotain mainoskuvia, että et ne tuntee sen kuskin kanssa sen verran hyvin, että sit se vaan niinku nukkuu tuolla, koska 6.30 ymmärrän, ok. Mut sit kun me tullaan siihen meidän niinku main attraction, se oli joku tämmönen linna, missä oli pieni lampi ja sit käytiin siellä linnassa sisällä ja sit siellä oli vähän garden ja whatever. Sitten tää heppu siis, kun me lähdetään siitä bussista, hän siis lyöttäytyy ihan niinku mun kanssa niinku siihen niin. Ja mä oon, et moi. Sitten se ihan juttelee mulle siinä niitä näitä, että totta kai mä oon niinku ystävällinen hänelle. Ja kun mä ajattelin, että hän on siis henkilökuntaa. Ei, hän oli ihan siis samanlainen turisti kuin minäkin. What? Joo, Jenkkilästä. Mä en nyt muista mikä kaupunki se sanoi, osavaltio. Sitten mä en päässyt siitä eroon, siitä ihmisestä. Se oli niin kuin, se oli 30, oisko ollut jopa 40. Siis se oli tosi paljon vanhempi kuin minä. Ja se oli ihan silleen, että miksi mä oon nähnyt sua niinku Tinderissä. Oh my god. Joo, ja mä olin vaan silleen, että siinä kohtaa mä vielä tiennyt, että minkä ikäinen hän. Sitten mä olin, että no, että mun ikähaarukka on niinku, tai se kysyi, että mikä se ikähaarukka on. Sitten mä olin, että no vaikka, mitähän se olisi ollut silloin, vaikka 20-25. Sitten se oli, että no sen takia mä en ole niinku törmännyt, että hän on, musta se, olisiko se sanonut, että se on yli 40. 42, 43, jotain tämmöistä. Että sen takia ei ole niinku törmätty. Ja mä olin ihan, että okei, että en niinku ikinä uskoisi, että hän on. Sitten se oli ihan, joo, että paljon sä niinku oot. Sitten mä olin, no, oliks mä silloin 21? Joo, 20, joo. Se oli ihan, että mitä, että mä en ikinä uskoisi, että sä oot 20, että vaikutat paljon vanhemmalta. Ja mä olin vaan, you wish oikeasti. My god. Sit your ass down. Koko tää loppureissu siis meni silleen, että me kuljettiin siellä niinku käsikynkässä. Ja se oli ihan silleen, että joo, nää on meidän ensitreffit ja sun jotain, hän halusi tavata mun vanhemmat ja niinku äidin ja jotain. Ihan tietysti tämmösiä juttuja. Mä vaan, että jep, aivan. Ja sitten hän kyllä siis otti musta niinku hienoja kuvia sillä järkkärillä. Mut siis vähän tämmönen reissu. Sitten mä todellakin siis pääsin hänestä. Sen IG:n, hei, ihan oikeesti. Se oli joku pappi ja se teki jotain preachauksia sen IG:seen. Jotain reelseja tai jotain. Ja sit mulla tuli vaan niitä, koska mä aloin seuraa häntä hetkeksi, kun tietysti kun hän on tällä out of courtesy. Niin, näin. Niin mä olin, että ok, niin mä seurasin sitä IG:tä hetken aikaa. Sitten mä unfollasin sen ja sit se alkoi viestittää mulle välillä. Se voi ihan vaikka tänä päivänä laittaa mulle jonkun viestin. Oikeesti? Joo! Kelaa! 40V, kenen faija? Oikeesti, hakikaa se mun DMistä. Mut sähän siis you attract the fires. Mä oon faija-magneetti. For some reason. Joo, mutta sitten sieltä palattua, niin mä olin joskus
monenkohan aikaa 8 aikaa illalla takaisin kämpillä, että olitte tehnyt ruoan valmiiksi. Juu, vähän kalaa ja perunoita taisi olla siellä. Joo, ai että. Ihanaa. Sitten mä söin ja sehän oli se uuden vuoden päivä. Joo, tai se niin aatto. oli. Joo. Joo. Vuoden viimeinen päivä. Mä menin siis nukkumaan 10. Olin siis unessa täysin jo 10, koska olin exhausted as you can imagine. Nukuit kauan, koska nukuit ensi vuoteen saakka. Nukuin ensi vuoteen asti. You must have been so refreshed. Mulla on ollut pölyä otsaa, kun mä oon herännyt. Mitä? Sitten me käytiin siellä ihme hautausmaalla. Joo, mutta se oli se päivä, kun me lähdettiin. Se oli 2. päivä tammikuuta. Okei. Me Me oltiin- oltiin eka päivä. Silloin me vaan oltiin. Joo, se oli se päivä, kun me Joo. vaan oltiin. Se oli ihanaa. Me vaan katsottiin jotain Officea tai jotain. En mä muista, Joo, mitä me jotain tämmöisiä katsottiin. peruskomediasarjoja, Joo. comfort-sarjoja. Joo. Ja sitten se päivä, kun me lähdettiin sieltä, niin silloin me lähdettiin justiinsa, ne piti luovuttaa 11 mun mielestä se huone. Joo. Ja me tehtiin siis, oltiin tehty edellisen iltana ruuat meille valmiiksi Joo. seuraavalle päivälle, että sitten kun me mennään junaan, niin sitten ne on, Ready and nice. joo, silleen foliossa lämpimänä vielä. Ja se oli just jotain jauhelihapastaa tällaista. Oli. Joo, Vähän spagettia. feta sprinkle siinä päällä. Oh, feta sprinkles. How we love them. Joo. Oltiin tehty ne mukaan. Ja sitten me käytiin just nimenomaan siellä hautausmaalla. Ja sitten käytiin katsoa niitä muraaleja. Ja sä halusit nähdä sen niin kuin, kaikista maailman ekologisin taksi. Niin olikin niitä maalauksia. Joo, niitä seinämuraaleja. Joo, ja sun kumppani otti paljon niistä kuvia ja tietysti me Joo. otettiin niistä kuvia. Ja joo, sitten oli tää maailman ekologisin taksi, minkä mä halusin sen kanssa kuvata. Mitähän vielä? Niitä tuli aika paljon Joo, siellä. niitä oli siis, olisiko niitä ollut joku 30? Sinne olisi saanut niinku useamman tunnin siis, jos Joo. menee, jos menee sitä Se tiettyä oli siis reittiä. ihan semmonen kaupungissa tehty kartta niin kuin puhelimeen. Ja sit sä pystyt siitä kartasta katsoa, että okei, no tossa on tommonen muraali, tossa on tommonen, että sit siitä pystyy niinku kävellä koko Joo. sen reitin. Mutta me valittiin sieltä tietysti Muutamat. meidän lempparit. Joo. Ja sittenhän me mentiin siis sinne junalle ja toi eka matka, kun oli ihan täys katastrofi, niin mä en tiedä missä vaiheessa sitä junavarausta oli käynyt silleen, että meidän liput oli siis ykkösluokassa. First class. Ja siis mehän oltiin ihan silleen, että mitä helvettiä. Mentiin, Joo. onko tämä nyt varma, onko nämä niin kuin meidän vaunu? Onko ne meidän paikat? Sitten me mentiin niille meidän paikoille. Ne oli just jotkut semmoiset hajapaikat silleen, että me oltiin kaikki vähän niin kuin eri puolella sitä Joo. niin kuin vaunua. Mutta todellakin siis ykkösluokan liput. Joo. Siellä oli siis, niin kuin, mä en ole ikinä ollut junassa ykkösluokassa, että toki sillä Joo. oli aika unohtamaton kokemus. Mutta siis siellä tultiin hetken päästä niin kuin antaa refreshments, niin kuin, että mitä haluaa juoda. Vähän niin kuin siis lentokoneessakin. Sitten mitä haluaa syödä, siellä oli sipsiä, sitten oli jotain tämmöisiä voikkareita tietenkin siellä. Mä oikeasti alan itkeä, mä oon ollut niin suomalainen. Sä oot ollut niin suomalainen. Siis mehän niin kuin, Mä luulen, että mä olin eka, kenestä suunnasta se tuli. Sä olit eka, kenen suunnassa se tuli. Mä olin toka sitten kumppani eli 3. Ja siis ekalla kierroksella mä vähän niin kuin tarkkailin silleen, että mitä, niin kuin, tai kuuntelin, mitä muut sanoi. Siis se oli todellakin siis ilmasta. Joo, niin sit mä olin kaikki silleen, juomat, ruuat, joo. kaikki oli ilmasta. Joo, niin siellä sai siis niin kuin esimerkiksi Pepsiä ja sitten just vettä. Esimerkiksi mä otin sitten Pepsiä ja vettä ja sitten siellä sai tietenkin kahvia ja just jotain salaattia sai myöskin ottaa. Joo. Otin siinä niitä tietenkin, mitä mä pystyin ottaa. Sitten seuraavalla kierroksella sieltä tultiin just jotain sipsejä, sitten olisi ollut muffinsia, jotain muuta tällaisia. Ja sitten just kun mä tajusin, että toi kumppani ei ollut tajunnut, että ne on ilmaisia, niin sitten kävin sille pyytämässä kahvin ja vein sen silleen. Ja sitten tokalla kierroksella sanoin, että hei, nyt oikeasti pyydä toisen kahvin sitten niin kuin ilmaiseksi. Ja sitten just nämä Pepsit ja kaikki. Joo. Ja sä et ottanut mitään. Mä olin niin suomalainen. Mä olin vaan, ei kiitos, ei kiitos, ei kiitos. Niin kuin ilmasta ruokaa ja juomaa. Ykkösluokas. Kauniit maisemat siinä niin kuin rannikolla. Viivi. Ei, mutta oikeesti siis, mä en jotenkin, siis se kun se tuli, että saako olla refreshments, mä olin vaan, että ei kiitos, en mä tarvi mitään. Sitten se oli ihan silleen, oot sä varma? Sitten mä, että joo, ei tarvi mitään. Sitten että okei, sit mä istuin semmoisessa 4 paikassa. Sitten sä antoi yli kaikille mun ympärillä oleville jotain. Joo. Ja mä olin, että no, että ehkä niinku olisi voinut ottaa jotain, mutta en tietenkään sanonut mitään, koska hello, who would? Sitten tulee ne safkat. Mä luulen, että sä siinä kohtaa sä sanoit mulle, että olit laittanut jotain snappia, että taju pahvi, että ne on ilmaisia, että ota silti jotain. Sitten mä olin vaan, että ei, että mä oon hävettänyt niin paljon, että ei kiitos, ei kiitos, ei mitään. Mut onko mitään muuta suomalaisempaa? Ei. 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 Oli hyvä matka. Oli tosi hyvä reissu ja ihanat maisemat sit kun tultiin. Niin oli. Ihan ehdottomasti. Auringonlasku. Oi. Kyllä, kyllä. 10/10. Ja ihan näin niin kuin siis loppuun täytyy mainita legendaarinen Lontoon reissuni. Me oltiin siis varattu jo monta kuukautta aikaisemmin ennen kuin hän saapui, niin Magic Mike live show.
liput ei ollut mitään halvinta niin kuin luokkaa. Ei varmasti. Ei varmasti. Ja me otettiin semmoseen, että me oltiin niinku semi-lähellä sitä lavaa, tietysti. Mä olin tietysti kentällä hakemassa sitä mun ystäväni, me hengattiin Lontoossa ja käytiin tää Magic Mike Show. 10 out of 10, would recommend. Ja siis siellä juotiin semmosia, niinku, se oli mun pään kokoinen semmonen drinkki. Arvaa paljon maksaa, pään kokoinen drinkki. 10. 50 puntaa. 50 puntaa? 50 puntaa, kyllä. Et mä ihmettelin sen illan jälkeen, että miten mulla on mennyt yli 100 tänne. Et me juotiin yhdet juomat, mä maksoin myös siis molemmat. 50 puntaa each. Oh my god. Joo, et rahastusta. Ja ei kauheammin kierretty kyllä Lontoota, koska sitten hän tuli siis kipeäksi. Ja jos muistan oikein, niin sen toisen Magic Mike-illan jälkeen, meillä oli siis just joku 3 yötä max. Hän havahtui siihen päivään kello 15 iltapäivällä. Ja sitten me ollaan sen jälkeen vaan käyty niinku syömässä ja tultu takaisin. Ja hän oli tosiaan siis kipeä. Silloin oli joku 40 astetta kuumetta, että se on niinku oikeasti ollut kipeä. Joo. Ja sitten hän lähti tyyliin seuraavana aamuna niin kun veke sieltä. Ja sitten mä hain mun serkun. Ne tuli niinku vaihdossa. Me nähtiin siis Jonna mun serkku laskeutui kentälle. Ja me oltiin siinä vielä kolmisteen tälleen. Sitten me saatettiin tai koulukaveri sinne check-iniin. Joo. Ja sitten me lähdettiin Jonnan kanssa niinku tutkimaan. Vietettiinköhän me Lontoossa ollenkaan vai mentiinköhän me suoraan Lincolniin. Ja sitten, koska me ollaan kumminkin vietetty yksi yö sitten Lontoossa, koska Jonna tuli ihan Lincolniin asti mua niin tervehtimään. Sitten kun me ollaan tullut takaisin Lontooseen, niin me otettiin vähän semmonen budjettihotelli, siis varmaan halvin. Oh no. Siellä on tietysti ollut kaikki koko lattiamatot ja kaikki. Ja siis se oli tosi semmoisella kalliilla niin kuin naapurustolla. Ja siellä oli kaikkia Porscheja ja mitä kaikkea hienoja autoja niin kuin kadulla. Ja me oltiin ihan, että okei, että missä tää niin kuin on. Että tää reittiopas niin kuin sanoi, että menkää tänne. Ja sitten me tullaan siihen niin kuin hotelliin, tai mikä hostelli, en mä tiedä mikä se oli. Niin tullaan siihen, me ollaan ihan, että ei helvetti, mikä läävä. Ja sitten se antaa meille se ihminen siitä avaimen ja että joo, että 3. kerros, että ei ole hissiä. Jonnalla tietysti oli semmoinen massiivinen matkalaukku mukana siellä. Mulla oli ehkä, mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta meillä oli tosi paljon kamaa mukana. Me ollaan siis roudattu ne saakelin matkalaukut sinne 3. kerrokseen. Siellä on ollut rappukäytävässä rotan loukku. Ja sit me ollaan, siis lämpöhän nousee ylös, niin me ollaan aivan hiestämärkänä taas siellä yläkerrassa. Hiki on tämän jakson teema. Kyllä. Ja se huone ei ole yhtään sen viileempi. Ja sitten kun me tullaan siihen huoneeseen, niin mä oon vaan, että mä en halunnut kulkea siellä ilman kenkiä. Se oli niin hirveän näköinen. Suihku oli semmonen, että mä mietin, että suihkutaks mä itteeni ollenkaan edes, että on ihan kamala. Ja mä oon siis nukkunut siellä silleen, että mulla on ollut huppari niin kuin ihan kunnolla päässä, pitkät housut. Ja mä en ole edes unboxannut sitä sänkyä, vaan mä oon nukkunut siinä päällä vaan tälleen. Niin kuin muutama hassun tunnin. Ja sitten mä ollaan aamulla lähetty, kun hän on lähtenyt sit himaan. Eikä. Joo. Ihan järkyttävää. Et siinä on mun niinku Lontoon reissut. Lontoossa kun varasi niitä majoituksia, ne oli oikeasti tosi villejä kortteja, mitä siellä oli. Koska mä kans varasin meille sit niinku tälle tokalle Lontoon reissulle mun kumppanin kanssa niin semmoisen niinku studion, että siellä voi tehdä niinku ruokaa siellä keittiössä. Se oli ihan niinku tämmönen vähän niinku full on yksiö, siis ehkä 15 neliö tai jotain tällaista. Mut siellä oli kans siis se lattia oli niinku tämmönen. Joo. Ja sitten ne ikkunathan oli siis aivan niinku huurussa ja silleen, niinku, kun siellä oli satanut just. Joo. Ja siis ihan niinku silleen, että sieltä tippui sitä niinku maalia, tiedätkö, siitä ikkunasta. Ja niinku oli vähän silleen kys-alpaikka ja vessa haisi niinku ihan paskalle. Ja siis oikeasti se oli kyllä ihan järkkyä. Sitten mä vaan otin sieltä ne kuvat ja silleen videot ennen ja jälkeen, että ei meistä voi syyttää mistään, kun sillä oli joku 150 joku dip-halsit tai joku tämmönen. Mutta ihan siis muuten niinku jees, mutta siis silleen, että oli just niinku kupruileva. Ja se oli tietenkin ylinkerros, sinnekään siis ei ollut mitään niinku hissiä. Ja ne oli siis, kiinnitit sä huomioon, että kuinka niinku kapeat ne raput oli, siis kaikissa niin niinku hotelleissa. Siis sä et melkein päässyt sen matkalaukun kanssa kulkemaan siellä. Joo, ei. Niin ja kun sitten ne niinku portatkin vähän semmosia vinoja, siinäkin on tietenkin koko lattiamatto ja semmosia maailman kapeimpia ovia, mistä sun piti niinku kulkea. Siis tää oli vielä hauska, koska kun me ollaan päästy sinne 3. kerran ylös 3. kerrokseen, niin en tiedä mitä tuossa tapahtuu. Ja sit me ollaan avattu ovi tälleen ja siinä on saman tien toinen ovi. Joo. Se oli niinku semmonen 4 pieni tämmönen näin. Sit sä menet siitä ovesta ja sit oli vasta meidän huone. For what? Ettei lämpö karkaa. Tästä nyt niin kun ollaan käynyt tätä reissailua vähän läpi, niin voitais toisaalta sit mennä pelin pariin.
Meillä on viivinyt semmoinen tilanne, että meillä on toka viimeinen peli. How exciting. Oh my god. How exciting. Meillä on nyt selkeästi tämmöinen vihreä teema Joo. tällä kertaa. Ja meidän tokaksi viimeinen peli olisi Alias. Oh, how Eli klassinen sananselityspeli. Ja tässä tietenkin luonnollisesti sanat taas liittyy jollain tapaa vaihtoon tai englantiin tai matkustamiseen tai whatever. Tehtävänä olisi siis 30 sekunnissa selittää niin monta sanaa kuin pystyy. Oh my god. Ja toinen saa sitten, katsotaan kumpi saa enemmän pisteitä. Hiki on taas läsnä. Hiki on läsnä. Kumpi aloittaa? Otetaanko kivisakset paperi? Voitte aloittaa. Okei. Okay. Kivisakset paperi. Ei! Okei. Okei. Joo. Valmis? Käydäänkö? Nyt. Okei. Ei kuningatar vaan. Kuningas. Ammu! Lehmä. Mitä tää on nyt mihinkään? Stuartista, mutta naispuoleinen. Lentoemäntä. Joo. Tuo lehmä liittyy tähän, mä en ymmärrä. Ei hotelli, vaan semmonen niinku kämppä, minkä sä voit vuokrata. Motelli? Ei, vaan... Hostelli? Ei, vaan siis koti, minkä sä... Airbnb? Joo. Aika. 4! Bro! Oh my god. Ja siis Mihin toi lehmä sun mielestä liittyy matkustamiseen? Englantiin, koska sä olet lehmittelee ihmisiä. Mä arvasin. Miksi sä kyseenalaistit? Okei. Joo, okei. No niin, valmis. Joo, let's go. Ei semmonen niinku kulkuväline, missä on aika vähän paikkoja, mutta se on aika iso. Siis lentokone. Ei, vaan siis niinku Juna. semmonen, mikä menee tietä pitkin. Siis auto. Bussi. Taksi. Se, mitä meillä oli kulttuurishokin aikana Suomeen. Niin silleen... Koti-ikävä. Joo. Semmoinen, mitä sä vedät sun perässä. Matkalakko. Joo. Ei kurkku Aika. vaan. Tomaatti. Tästä viimeisen voi jotain. Siis Paprika. ei vaan se, mikä on se pohja kaikelle sille. Vihannes. Oota, mitä? Ei kurkku. Mitä sä revit siihen niinku mukaan? Siis on kurkkuu ja sitten on tomaatti ja sitten... Salaatti. Joo. 3. Mikä? Oliko se minibussi? Se oli minibussi. Okei, käännä Okei. aikaa. N, Y, T, nyt. Siis ruokajutut, mitä sä syöt sitten, kun sä oot siellä liikenteessä jo. Mitä tuo? Siis kun sä Take away. kun sä lähdet reissuun, niin sit sulla on jotain... Eväät. Sä oot, joo, Eväs. ja mitkä ne on, kun sä oot reissussa? Sä oot reissu, niin toinen sana sille. Matkaeväs. Aika. Ihan oikeesti. Jesus Christ. Jesus. Okei. Okei. Ei mitään. 3 katteen yhteen. Ei ajoissa vaan, Yössä. luonnollisesti. Easy. Semmonen ajoneuvo, mikä meni siitä meidän ohi. Juna. Joo, ja sit siitä tuli semmoista niinku... Höyry. Joo. Junahöyry. Höyryjuna. Höyryjuna. Jesus Christ. Semmoinen, mikä on taivaalla, semmoinen valkoinen, höttönen. Pilvi. Joo. Kun 2 ihmistä... Hei, aika. Joo, no niin, eli tämän saa selittää vielä. Joo. Mä oon Kun aika 2 ihmistä asuu eri maissa ja ne rakastaa toisiaan, niin mikä niillä on? Kaukosuhde. Joo, mutta toinen sana sillä se eka. Kauko. Niin, eka. Suhde. Kauko. Suhde. Etäsuhde. Etäsuhde. Jesus Joo. fucking Christ, man. Okei, sä sait 4. Eli paljon sulla sitten on. No 4 plus 3 on 7. Saiks vittu 5?
Mut hei, täällä on vielä Matkaeväät ihan oikeesti. Matkaeväät, they got me though. They got me. Oh my Täällä on God. vielä hyvin lappuja kuule. Okei, NYT nyt. Siis suomalaiset on kuivia tässä. Läpänheittoa. Joo, huumori. Niin, joo, juuri. Niin sit kun me oltiin Englannissa... Niin, Brittihuumori. kiitos. Botski. Iso botski. Laiva. Joo. Se mihin me päästiin Skotlannista himaan, niin me syötiin niitä eväitä. Minä en syönyt. Ykkösluokka. Joo. Aika. Okei, no 3. 3. Okei. Okei. Vielä on kuule lappuja. Oh my goodness. Me ollaan huonompia tässä, mitä mä ajattelin, että me ollaan. Okei, lähtee nyt. Se leffa, missä on se mykkätyyppi, se mykkämies. Ei vaan siis, silloin semmoinen pieni nalle, se on silleen... Mr. Bean. Joo. Mitä? Ei. Se mitä te saitte Magic Mikeissa. Sylitanssi? Joo. Oh my god! Skottilaisten semmonen hame on nimeltään. Kiltti. Joo. Ja sit aika. Joo. Eli täällä Älä on. vielä. Okei. Näin, luit sä se jo? No en. Joo. Noniin. Se oli siinä. Ei 3. Joo. 10. Mikä se oli toi 1? Tungos. Tungas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No 10. Hei, 2 bonusta. 1 ja 1. Ilman aikaa. Okei. Selitään vuorotelle. Mä selitän ensin. Okei. No me oltiin, ennen kuin meistä tuli paikallisia, niin me oltiin... tämmöisiä. Maahanmuuttaja. Okei, joo. Mutta me oltiin... Kun me vaan niin Turisti. Joo. Joo. Loistavaa. Sumora. Semmonen, missä menet ylös alas. Hissi. Kyllä. Well. Voldemort. The boy who lived. Scum. Sydän. En tiedä mitä. En tiedä mitä niin loruja multa vielä. TikTokki vielä. Let's hear the Musta me last voitais one. kyllä mielestä ihan vainkin lopettaa tuohon. Tää on vittu juna-asema. Ihan loistavaa. Eli Viivi voitti nyt tän kilpailun tällä kertaa. Fucking final. Mind, clear it out for me, okay? Clear it out for me. Olet voittaja. Fuck yes. Fuck it. Tämä päättää 9. jakson. Ja hei, nyt on viimeinen aika laittaa meille kysymyksiä seuraavaa jaksoa varten, koska se on 10 jakso, eli Q&A, yhteenvetojakso. Q&A. Eli vielä ehtii laittaa kysymyksiä, jos oli jotain mistä tahansa jaksosta tai meidän matkasta tai whatever. Mutta me kiitetään, että sä oot avannut tämän jakson. Ja Kyllä. kiitos co-hostille, Kiitos, että olen tämän saanut jakson tästä. voittajalle. Thank you. Thank you. Kiitos, kiitos. Ja hei, me nähdään ensi jaksossa. Hyvä. Moi moi! Crazy eyes. Eyes. We can need him eyes.